Ei meinaa toimia. Taas näyttää. Ei signaalia. No. Vaikuttaa siltä, että eipä katsotakaan Sampot ja kotiivit. Miksi minä sanon Sampot? Siis Sampo ja kotiiviteot sitä ohjelmaa ei mennä. No kattokaa nyt. Ei se vaan toimi. Ei meinaa toimia. No, sammutetaan vaan. No. Ei se vaan toimi. Otetaan näin tosta. No, sammutettiin vaan. Joo, jatketaan tässä. Tosi vierailulla. Striimin kattelua tästä, että sellaista. Ei katsotakaan nyt Sampo ja kotivideot ohjelmaan. Nyt ei voi mitään. Tällaista nyt tällä kertaa. Kyllä se aikaisemmin on toiminut. Mutta no, nyt ei toimi.